Moikka kaikki ja hyvää syyskuuta! Halusin tosiaan nopea tehdä tähän video alkuun tämmöisen briefingin, että tämä video on kuvattu elokuussa silloin kun mä ja mun sisko Sara päästiin tämmöiseen K-pop-tapahtumaan eli K-koniin myymään meidän taidetta sinne taidekujalle ja mä kuvasin siitä tämmöisen vlogin. Ja tässä vlogin alusta näette meidän kärsimystä siitä, kun meillä oli se edellinen viikko ollut todella kiireinen ja stressillinen, kun me oltiin aika myöhässä ruvettu tekemään näitä meidän juttuja, niin näette niitä ja sitten sieltä itse K-kon tapahtumassa. Tosiaan meidän molempien ensimmäinen tämmönen taidekuja-tapahtuma, joten sen takia ihan kiinnostavaa. Ja sitten tässä videossa myös vähän Tampereelta, kun me mentiin sen jälkeen Tampereelle yhden meidän kaverin luo yöksi ja näin. Mutta anyways, halusin siis tulla sanoa, että tää on elokuussa kuvattu, nyt on syyskuu. Halusin kuitenkin julkaista tän. Mut hei, kerron videon lopussa lisää, mutta nyt menkää kattoo tää video. Se on kiva video. Kansi kattoo. Please kattokaa se. Se on hauska video. Okei, hei hei! Aamupala! Sä kulkenut sit siellä. Ja jos oikeesti meillä... We can do it! Tunnistautuminen on helppoa kuin tanssi. Hyvät asioita. Oh my god, mä näytän rappeutuneelle. Puhuu. Me ollaan molemmat ihan rappeutuneita. Työpäivät on ollut yli 8 tuntia. Emme ole syöneet. Ei ole ollut kunnon virallisia juomataukoja tai vertahikeä ei ole ollut, kyyneleitä. Sonja, ei ole ollut laillisia kahvia ruokataukoja. Ei niin. Sonja on unohtanut kuinka ollaan YouTube. Unohdan kuvata kaiken, mutta nyt me syötiin pizzaa ja tultiin kotiin. Meillä on 10 minuuttia, niin lähdetään bussilla menee koululle ja viimeiset printtailut ja tarrat ja you know. Menty suoraan koululle, kun siellä voi lämmittää. No nyt ei Silloin mennä. meillä nyt tavaratkin on mukana. Hihi. Tää ei lopu ikinä. Never ending. Auki täällä niinku miljoona. Ei! Mä kohti ihan hirveän väsyneitä. Me ollaan väsyneitä oikeesti. Kello on No tää on meille aika. 11:30. No eilen oltiin sentään 1:30 täällä. Ei kun johonkin, en minä muista edes. Kerro se, miten me käveltiin pois. Ja joo, ja käveltiin, mut nyt tulee varmaan copyrightsit kyllä tossa eilen kun me mentiin kotiin ja me lähdettiin täällä joskus 1:30, niin katulampuja oli jostain syystä sammutettu sieltä meidän matkalta ja me oltiin ihan paniikissa menossa kotiin pimeässä taskulampujen kanssa. Että joo, mut nyt me sentään päästään bussilla kotiin. Tai siis Saran luo. Me ollaan siis Lappeenrannassa. Hihi, haha, hehe. Näkeekö edes naamasta, että on niinku nyt viikot työskennelty tätä yhtä tapahtumaa varten? Mä oon nyt tullut 10 vuotta. Jep. Tuolla printerillä on printattu aika monet. Tuolla leikkurilla on leikattu aika monet. Tässä pöydän ääressä on tehty töitä. Tuolla luokassa on tehnyt töitä. Ei enää edes onnistu sanat. Siitä Sara vielä. Hieno ergonominen asento. Ja näin. Mut joo. Me kuittaamme. Valot sammuvat. Hei, paitsi entä jos meillä jäi? Katso sinne. Ei jäänyt. Hei hei! Tervetuloa Saran koululle. Meidät on sijoitettu literaalisesti johonkin random bunkkeritilaan. Jep.
Ja joo, eilen me oltiin, kun me mentiin täällä yöllä, niin, Ei kun aamulla oli silloin se ydinvoimamerkki. niin me ollaan ihan niinku No literally täällä on nää energiahommat. ydintekniikan laboratoriot ja sitten on kuvataide. Ei mainittu kuvataidetta tossa. Mut joo, meitä pelotti ihan hirveästi eilen, kun me mentiin täällä. Piti hakea snacksit snackimasinasta, niin Jep. silti täällä oli joku muukin, mutta ei kyllä enää 2 aikaan nähty ketään. Ei. Oikeesti. Me näytetään niin niinku. Done. Onko sulla laukku? Mä oikeesti, mä en pysty. On laukku. Nyt Sara rauhoittuu. Land of the Kyrians. Oliko toi ihminen vai toi ovi? Ei tiedä. Tää oikein kommentoinut, mutta... Hei! Yeah. Kiitos. Mä menen hetkeksi tänne. Tuu hetkeksi. Ihanaa, että vielä sataa. Ihan pimeätä, kattokaa mitä hittoa. Onni on puolellamme selkeästi. Olisiko nyt vähän valon näköistä? Hän on Pekka. Suihkussa käyty. Seuraavaksi pitäisi tämä kaos tästä hoitaa. Tässä on meidän pöytäsuunnitelmaa. Tässä on tiskit. Nyt on matkalaukku, kuule, siellä on kaikki tavarat. En tiedä miten mahtuu ja mä unohdin kuvata nyt miten täynnä se on, mutta se on... Kyllä kunnon kivi se. Jep. Ja joo, nyt pitäisi vielä vähän korujuttuja tehdä ja sit mennä uinumaan. Hyvää huomenta. Olen nukkunut ehkäpä 2 minuuttia. Sara on vähän käynyt unessa. Ja kello on 5:28. Meidän pitää lähteä kohta bussiin pysäkille. Ja olo on aika rappea. Tänään on siis tosiaan tapahtumapäivä. Että lapset, jos menette johonkin koditapahtumaan myymään, olkaa fiksuja, ottakaa varmana aikaa ja älkää tehkö niin kuin me, että teillä jää yöunet vikana yönä. Jep. Varatkaa aikaa kaikelle. Jos te ajattelet, että johonkin menee tunti, siihen menee oikeasti 5 tuntia. So prepared. Be prepared. Be prepared. Mut joo, nyt tästä tulee sitten vissiin myyntipäivän lisäksi meidän selviytymispäivä. Mut joo. Tässä on mun päivän asu. Tämmönen mekko ja sitten tämmönen glitterpaita. Ja mä kiharsin hiuksia vähän. Ja mä otan varmaan sit vielä beretin, semmosen pinkin. Mut joo. Myyjä Sonja Luuk. Breakfast. Okei, onnistuin raahaamaan tuon ylhäältä alas. Ja nyt siis lähdetään. Mitata miten painava se on. On aika painava kuule. Ja sitten vielä tämä. Oikeesti jos omistaisit auton ja ajokortin. Niin me vaan ajettas Hämeenlinna. Niin. Täällä on niinku eväät ja kaikki, jotka ei mahdu tonne. Tuolla on mun kamat 3 viikoksi ja Kookon kamat. Plus mulla on reppu. Koska Sara tulee tämän jälkeen mulla. Niin. Mutta Ja Sonja oli täällä. matkasuunnitelma on siis meillä nyt se, että me nyt menemme bussilla keskustaan, Lappeenrannan keskustaan, josta menemme Kävellen. asemalle. Josta Koska menemme bussit on kivoja. 2 vaihdon kautta. Ne oli Lahdessa ja Riihimäessä vaihdot. Ja sitten olemme Hämeenlinnassa, jossa on Kokon. Ja siellä seikkailemme. Jee! Tässä hetkessä hyvä kerrota, että on noin kuuluisvika. Ei. Selvittiin tänne. Oli kyllä tuokin sellainen taas sösseeräys, että miten oikeesti meidänkaan pärjäätte. Joo, näinkö selvitään.
Vedyt. Ja kahvi. Cappuccino eikä kahvi. Seuraavana vissiin mennään Iisalmeen. Vähän eri mistä. Aika juna meikille. Hän nukkuu. Am I tripping? Meidän piti mennä Hämeenlinnaan, mutta vissiin me palataan kotikonnuille. Du kan nu beställa mat. Tintti, juisu ja plumpi. Ei oo juisua. Ei oo juisu. Mut joo, nyt on vähän meikattu. Niin voidaan verrata, tässä on rotta. Siinä laittaa tulla rotta. Seuraavana Lahti. Nyt ollaan tämmössä vähän vanhemmassa junassa, jossa en ole hetken ollut. Seuraavaksi hieman töitä tässä samalla. Sara peikkaa loppuun. Joo, mä yritän tehdä näitä charmeja. Olemme erittäin lähellä määränpäätä. Riimäkin. Ja junamme lähtee pian kohti Hämeenlinnaa. Kaikki tämä matkustus, kaikki tämä uurastus pääsee viimein loistukseen. We made it! Tää näyttää myös ihan kivan pienelle, et silleen ei We oo monta made laitetta. Nyt me tehtiin se. Sonkku on täällä meidän työtä ja ollaan saavuttu Hämeenlinnaan. Jee! Just aika nappiin menee ajoitus. About 700 metriä. About 700 metriä, joo. Tässä on pöytä ennen. Tällaista nyt ollaan. Meidän tuotteita on ostettu. Mä ajattelin, että kukaan ei ostais mitään, mutta nyt on ostettu jo muutamia. Ruokatauko. Asiat ovat hupenneet ja rahaa on tullut. TXT-korua vielä teemme. Sara MP. Täällä on nyt hiljasta, mutta siellä on Random Play Dance, niin ehkä se sitten. Me ollaan alennettu vähän hintoja. Saa nähdä, lähteekö loput sitten. Toivotaan. Ostin vähän kasvonaamioita. Pä. Päivä alkaa olla loppumaisillaan. Viimeiset hetket. Nyt on aika siivota pöytä. Tässä on pöytä ennen siivousta. Hei, pöytä. Oli kivaa. Tämä on jälkeen. Tässä me olimme monta tuntia uurostamassa. Hyvä päivä. Sara.
lähti käymään kaupassa. Minä odotan. Sitten me lähdemme ratikka-asemalle. Kuulkaas, tuolla on tommoset portaat. Tässä on tämmönen laukku, joka ei ole muuten hirveän kevyt. Ja sitten tuolla on tommoset hissit, jotka ei toimi just tänään. Ja tässä kaksi ihmistä, mun kaveri asuu semmoisessa talossa, missä hissi ei toimi. Toivotaan niin, mutta kuitenkin sitten on vielä kaksi ihmistä, jotka ei ole nukkunut yöllä. Ja me ollaan tehty koko päivä tässä töitä ja ei ole vielä syötykään. Salaatit odottaa, mutta kuitenkin alla aika. Mutta me selvittiin tähän junaan. Onneksi mun kaveri, kenen luo me mennään, on tosi mukava ja ymmärtäväinen varmana. Jep. Tää on nyt. En jaksa enää edes seisoa. And check the validity of travel documents. They can order an €8 inspection fee for passengers travelling without a... Pilille kun kertaan näin. Sara vissiin vaihtui pilttiin. Ei tainnut maistua chilimajoneesi. Ette lähetä sitä ainakaan postissa. Mitäs mulle tuossa? Mutta samalla asennolla. Ehkä tää oli fever dream koko homma. Ai, tuli vähän eri. Mä en nyt enää pysty. V. 14 tuntia sitten oltiin aamuvedyllä. Tampere. Oh my god. Kattokaa! Ja eikä mennyt. Toi eikä mennyt, niin. Minä ei. Onko iloinen? Kattokaa nyt sitä. Niin sepä. Kattokaa, tää mätsää. Mulla on pakkoon. Mulla on juomapullokin näistä. Sitten mä ostin myös Sanrio Animal Crossing karttajaa. Ihana. Laitoin ne tänne, mutta voi Saran ostosten esittely. Okei, oli vaikeeta. Siellä oli hieno sadeupe, ehkä näitte videosta tai kuvassa, en muista. Mut en ottanut. Ja sitten Sonja löyti. Kumpi sieltä tulee ekana? No okei, minä löysin. Halusin ottaa nostalgia ja toivon, että on se yksi tietty peli, mutta jos ei, niin LPS-pelit on very chill, stress relief game. Ja sitten Sonja löystä ja mä olin sen DM. Me otetaan. Tietää, vaikea on löytää. Onko iloinen? On iloinen. Siis oh my god, tää on niin hyvää. Okei,
toi tulee olemaan sit me saanassa. Kaikkea se mikä on saana. Ja toi myös. Niin, nyt me ollaan täällä saanassa viimein. Kaiken tämän urakan jälkeen. Lähdetään tänne. Meidän pitäisi kokeilla kyllä escape roomia. Me ollaan meidän mestassa, eli nörttimesta. Oliko kiva kahvila? Oli, vaikka kerettiin kanssa aika loppujen lopuksi pikavisitti. Ja musta tuli loppujen lopuksi bestselli, vaikka mä en vastaa melkein mä tiesin sinne pysähtyy mussuttamaan sen. Tässä on ihan pippaa. Siis vaan chillaa. Joo, tosiaan siinä oli tää video ja haluan nyt tähän loppuun sanoa, että jos sä kiinnostuit mistään noista tuotteista, mitä sä näit tuolla meidän myyntipöydällä, tai muutenkin vaan meidän taiteesta tai muusta haluat tietää lisää, niin mene seuraamaan Instagramissa meidän käyttäjää Pinky Blue Art. Se on meidän yhteinen Instagram-käyttäjä. Siellä ei vielä ole hirveästi mitään, mutta sinne tulee jatkossa lisää ja mä en vielä osaa kertoa mitä kaikkea, mutta luultavasti meidän tuotteita tulee jossain vaiheessa myyntiin. En tiedä mitä kautta, mutta se tulee. Menkää seuraamaan sitä. Menkää seuraamaan myös mun taidekäyttäjää, Sonjas Cloud Diary pisteet välissä ja sitten Saran taidekäyttäjää, eli Sararax Art. Mä laitan ne kaikki tähän, niin saatte lisätietoa. Tosiaan siis pakko sanoa, että toi Kookon oli niinku ihana tapahtuma. Siellä oli niin ihana nähdä, että joku oikeasti on kiinnostunut sun taiteesta. Nyt mun koulu on alkanut, kesäloma on loppu, joten tää oli viimeinen Sonkun kesäsarjaan kuuluva video. Mutta hei, ei olla surullisia, koska se tarkoittaa vaan sitä, että Sonjan syksyestetiikka-videot voi tulla. Mä voin kuvata tästä koulualusta, mistä kaikesta videoita. Laittakaa vaan kommentteihin, jos on ideoita. Ja kiitos kaikille, jotka katsoo näitä videoita. Mä en tiedä, kyllä niitä on siellä joitakin. Ja mua itteeni ainakin on niin ihana tehdä näitä videoita ja muuta. Ja musta tuntuu, että mä en ole nyt hetken kuvannut, niin mä en osaa olla tässä kamera eessä. Mutta kaiken kaikkiaan niin katsotaan, mitä kaikkea jännää syksy tuo tullessaan. Ja mitä Pinky Blue Art tuo tullessaan. Ja joo, oikein hyvää syksyn aloitusta ja nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!